Ultimate Fast Finish levityspintaan. Ei ole vaha, maalipinnan suoja-aine, vahamainen, antaa kiiltoa suojaa, kestää noin 100 pH-neutraalia pesua. Hirveän helppo. Laitetaan mikrokuitu liinaan, pyyhitään sillä, käännetään toinen puoli, pyyhkästään ihan pikkusen. Ei tarvitse kiillottaa sinänsä, haihtuu ylimääräinen pois. Mutta tärkeää, että ei pintaa, vaan liinaa. Sitten levitetään. Voi levittää vahamaisen liikkeen, niin kuin vaha, että vähän pyörittää, tai sitten toisella liikkeellä ei ole niin suurta merkitystä. Liina ympäri. Pinta on suoraan.